Hellurei ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon Maija. Mä oon 20-vuotias nuoriso- ja yhteisöohjaaja-opiskelija Tampereelta, joka on neuloosiin hurahtanut. Tänään, niin kuin ehkä huomasitte, on Neule-podcastajien joulukalenteriluukku numero 3. Tänään kun mä kuvaan tätä, tai kun aloitan kuvaamaan tätä, niin on 26. päivä. Eli tasan viikko, kun tää video tulee julki. Mä halusin vähän tämmöstä ehkä vlogityyppistä alkaa kuvaamaan. Ja nimenomaan semmoista vähän jouluista. Joten mä ajattelin, että tähän olisi ihan täydellinen sitten tähän joulukalenteriin. Tässä vlogissa mä otan teidät mukaan joulukalenterin tekoon ja myös joulukoristeiden tekoon sekä ehkä vähän joululahjojen tekoon. Joululahjoja nyt ei voi ihan hirveästi oikein näyttää, paitsi ehkä semmosia, jotka menee toisen maan perheelle, koska he eivät, sen mä tiedän, että he eivät katso näitä videoita, niin on sillä tavalla turvallista näyttää, mutta lähinnä joulukalenteri ja sitten joulukoristeiden tekoa. Mä teen itselleni joulukalenterin, koska mulla ei opiskelijana ole laittaa ihan hirveästi, tai siis ei ole laittaa rahaa valmiisi lankajoulukalentereihin, jotka on valmiita. Esimerkiksi käsivärjättyjä joulukalentereita on ihan älyttömästi. Ja joku päivä mä vielä ostan semmosen, mutta mä huomaan, että mä jotenkin käsivärjättyjen kanssa mä oon tosi säästeliäs. Et esimerkiksi mulla on käsinvärjättyjä lankoja, jotka mä oon ostanut yli vuosi sitten, ja mä en ole niillä neulunut mitään, tai mä en ole vielä neulunut niitä, koska mä pelkään, että mä tavallaan en tee niille oikeutta. Ja sitten taas, jos mä neulon vaikka itselleni käsinvärjätystä langasta sukat, niin tämä kuulostaa tosi tyhmältä, mutta siis mä en yleensä käytä niitä, koska mä pelkään, että mä kulutan ne puhki. Ja mä en ole kyllä yhtiäkään villasukkia onnistunut kuluttamaan puhki, mutta jotenkin niitä ei tuu käytettyä niin paljon kuin mitä ehkä toivois. Niin ajattelin, että kun mulla on aika paljon jämälankoja, niin mä teen itselleni jämälanka joulukalenteri. Mulla on myös viime vuoden, mulla oli semmonen muumi teejoulukalenteri, niin mulla on siitä varmaan siis melkein kaikki luukut on tallessa. Semmoisessa, että en ole juonut, niin ajattelin, että mä yhdistän ne tähän lankajoulukalenteriin. Mä oon päätynyt siihen, että kun minulla on tuolla tuo sateenkaari, niin olen ottamassa kaikista sateenkaaren väreistä niin 3 eri sävyä. Se on yhteensä 18 lankaa ja joulukalenterihan on yleensä 24 päivää, mutta mä lisään siihen sitten 6 päivää niin mustaa tai valkoista tai molempia lankoja sinne sekaan. Mä en oo ihan kaikkia lankoja vielä saanut katsottua, mutta mä olen nytten kerinyt näitä lankoja.
nämä on noin 25 grammasia. Ja koska mä haluan vähän silleen niin kuin hifistellä, niin mä aion siis vyyhdittää nää. Ei ole mitään järkeä, koska tästä kerästähän olisi tosi helppo suoraan neuloa, mutta mä haluan hifistellä, niin minä hifistelen. Eli mä vyyditän ne ja sitten joka päivä niin mä kerin ne vyyhdit, mitkä mä olen vyyhdittänyt keristä. Logiikkaa ei ole, mutta se ei haittaa. Mä en ole ihan vielä varma, että teenkö mä niin, että mä annan nämä langat jollekin perheenjäsenelle, joka sitten laittaa niin kuin luukkuihin sekä teet että langat. Vai teenkö mä niin, että mulla on jokainen väri tuossa sateenkaaresta niin omissa pusseissa ja sitten mä niin kuin silmät kiinni valkkaan sieltä, koska mä en halua olla semmoisessa tilanteessa, että tulisi vaikka 2 keltaista peräkkäin. Mä teen semmoset huvikumpu kautta räsymattosukat itselleni, että periaatteessa siinähän ei haittaa, että vaikka siinä olisi, mutta mä toivoisin, että niissä olisi vähän semmoista, että ei ole ihan samaa sävyä vierekkäin. Niin en ole vielä päättänyt, että miten mä tämän teen, mutta se selviää kyllä sitten tässä jossain kohtaa tällä viikolla. Mutta mulla on täällä nyt siis tämmönen paperikastelinen näitä lankoja. Mä ajattelin, että mä voisin jossain kohtaa sitten vähän esitellä näitä. Mutta nämä on siis kaikki otettu mun jämälangoista. Ja niin. Joo. Ei mulla varmaan siis niinku oikeastaan tästä sit niinku enempää. Ajattelen, että tää on varmasti ihan kiva juttu. Ja kun sukkiin mä teen siis varmaan niinku 2 tai 3 raitaa niinku per väri, niin siis tästähän jää kuitenkin vielä, niin mä yritän miettiä jotain projektia, minkä mä voisin sitten niin kuin, mihin mä voisin käyttää näitä. Mutta en ole vielä sellaiseen päätynyt, niin joo, se jää nähtäväksi. Teenkö vaikka lapaset tai jotain. Mutta täällä on nyt ainakin näitä, ja mä aion katsoa nytten noita loppuja värejä tässä tämän päivän aikana varmaankin. Ja tänään alan varmaan myöskin vyyhdittämään niitä, että ei tule kiirus, koska mä olen tällä hetkellä työharjoittelussa, niin mä olen 4 kertaa viikossa töissä, niin on vähän vähemmän jaksamista ja vähän vähemmän aikaa neuloa ja tehdä itselle mieleisiä juttuja, niin mä yritän nytten tämän vapaapäivän, mä olen siis tänään menossa rokotukseen ja fysioterapiaan, mutta yritän nytten tämän kaiken ajan hyödyntää, jotta sitten ei jää loppuviikoksi hirveästi. Tarkoitus olisi, että milloin on ensimmäinen päivä? Sunnuntai on ensimmäinen päivä. Eli viimeistään lauantaina oli sitten joulukalenteri valmiina. Niin joo, mutta olipa tosi pitkä aloitus. Ihanaa olla taas täällä, ihanaa kun sinä olet täällä. Ja jos sä oot uusi katselija, vaikka tämän joulukalenterin kautta tullut, niin tervetuloa. Ja jos sä oot palaava katselija, niin tervetuloa myös. Tervetuloa takaisin. Ihanaa, kun te olette siellä ja ihanaa, kun voin jakaa näitä juttuja teidän kanssa. Mutta katsotaan hei, mitä tästä tulee. Tuleeko mitään
Ja joo. Hello! Tänään on lauantai ja mä juttelin teidän kanssa viimeksi tiistaina. Te olette nyt vähän nähnyt, että mitä mä oon tehnyt tässä parin päivän aikana. Ja tänään mä ajattelin keskittyä koristeiden neulomiseen. Mulla on 2, mitä mä aion ainakin neuloa. Ja sitten viimeistellään mun joulukalenteri ja katsotaan langat yhteen joulukalenterisukkiin. Mutta joo. No niin, heipä hei. Kello on 20:20 lauantai-iltana. Ja mä olen tehnyt muutamia joulukoristeita. Mä oon tehnyt, oottakas mä. Elikkä mä oon tehnyt tämmösen. Ja tää on toi Petit Tenitin Christmas Caramel
ohje. Ja tää oli se eka, minkä mä tein. Ja sen ehkä huomaakin. Se on vähän tommonen epätasainen. Mut sit mä tein toisen. Ja tästä tuli kyllä aika söpö. Ja aion kyllä tehdä näitä enemmänkin. Tähän mä laitoin kissanminttua panun lisäksi, niin kissat pääsee leikkimään. Sitten mä neuloin tämmösen rusetin. Tästä tuli aika söpö. En mä sitä nyt tässä niinku muutenkaan pitäisi, mutta tuli aika söpö. Ja sitten mulla tuli joku rusettihulluus. Onko tää vinossa tää? Sori, jos se oli koko ajan vinossa. Niin mulla tuli joku rusettihulluus. Ja mä tein toisen rusetin omalla ohjeella. Tää oli Baby Julian Knit Bow ohje. Ja tämä, mikä mulla on nytten, mä en tiedä siis yhtään, että kuinka hyvin tai huonosti näkyy, mutta ehkä se näkyy. Jos ei näy, niin mä laitan kuvan näytöllä. Niin tää oli ihan siis omalla ohjeella. Ja tää oli tosi simppeli. Ja mä tykkäsin tästä paljon enemmän. Varmaan jos niinku koristeeksi haluaa, niin sitten ehkä tämmönen, missä on nää nauhat. Voisiko mun kissa olla yrittämättä kaataa tätä telinettä? Olisi ihan tosi mahtavaa. Mut sitten tämä rusetti näytti paljon paremmalta hiuksissa, joka olisi nyt tarkoitus, että tehdä. Mä ajattelin, että mä teen näitä ainakin itselleni. Ja sitten mä oon isän luona joulun, niin mun veljen sisko on tulossa sinne lapsien kanssa. Sillä on semmoset alakouluikäiset lapset. Niin ajattelin tehdä heille ja itselleni jouluksi. En tiedä, teenkö kaikille saman värisiä, koska mä ajattelin, että punainen olisi semmonen klassinen joulurusetti väri. Mut sitten kun mulla itellä on punaiset hiukset, niin mä en sit tiedä, tykkääkö mä siitä, että se rusetti tavallaan maastoutuu mun hiuksiin. Niin mä en sit tiedä, että teenkö mä heille punaiset ja mulle vaikka valkoisen tai vaikka vihreän. Mä en tiedä, vai teenkö mä ihan jonkun muun väriset. Mä ajattelin myös, että mä voisin, kun tähän ei ole pelkästään joulujuttu ja tähän meni tosi vähän lankaa, niin mä voisin myöskin ottaa mukaan, mä tiedän näitä lasten lempivärit, niin mä voisin ottaa nöttösiä heidän lempiväreistään ja sitten tehdä siellä, koska tää on tosi simppeli, tosi semmonen mindless neule, niin voisin tehdä näitä heille sitten vielä omissa lempiväreissään. Mutta mulla näköjään siis, mulla on ihan tosi rohtuneet huulet. Joo. Mulla on täällä mun langat joulukalenteriin. Ja mä ajattelin nyt ottaa tämmösiä ruskeita paperikasseja. Niin mä otan näitä 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mä otan näitä 7. Näin. Mä en aio kirjoittaa näihin yhtään mitään. Mä ajattelin, että olisi ollut kiva tyli laittaa joku ruksi TMS, että mä tiedän minkä värisiä siellä on.
mutta mä haluan uusia käyttää näitä kuitenkin vielä, niin mä en halua niihin nyt laittaa mitään. Anteeksi hirveä rapina, mä avaan tän nyt. Noniin. Elikkä ihan tämmöisiä peruspaprikassa. Ja mä laitan tänne nyt jokaisesta väristä. Eli mulla on tosiaan siis sateenkaaren värit ja jokaisesta sateenkaaren väreistä on 4 sävyä. Eli tässä on punainen. Niin mä laitan tänne. Ja nämä kaikki pitäisi olla saman kokoisia, eli mulla ei ole mahdollisuutta tavallaan tunnustella ja kun mulla on silmät kiinni, niin en niin kuin pysty käsin tunnistamaan, että minkä sävyinen sieltä tulee. Mutta mä haluan kuitenkin, että ne on erikseen, että mä joka päivä otan eri väriset, ettei tuu samoja värejä peräkkäin. Et sen verran mä haluan kuitenkin niin kuin manipuloida sitä joulukalenteria. Mutta tosiaan siinä oli niin kuin punaiset ja sitten tässä on violetit ja sitten tässä on oranssit ja jo oransseissa on myös ruskea, koska mulla ei siis yksinkertaisesti ollut oranssia ja mä lankaa niinku juurikaan. Tääkin on niinku vähän, että meneekö se niinku punaiseen vai mihin se sitten loppujen lopuksi menee, mutta hän on nyt meillä oranssina. Niin siinä oli oranssit. Näin nyt tosiaan tuleeko? Tulee ihan vahingossa järjestyksessä. Mulla on toi sateenkaarilippu tässä, niin mä katoin. Tässä on keltaiset. Tätä mä mietin, että nämä on aika saman värisiä, mutta sitten kun ne ei kuitenkaan tuu vierekkäin, niin se ei todennäköisesti haittaa. Mutta tässä on tosiaan keltaiset. Ja katsotaan nyt sitten, kun ollaan kerran järjestyksessä menty, niin mennään loppuun asti järjestyksessä. Tässä on vihreät. Ja lopuksi on siniset. Mä mietin myös sitä, että mä haluan järjestyksessä mennä. Hei, muuten noin violetit olisi pitänyt olla niinku sinisten jälkeen. Eli ei se nyt sit kuitenkaan mennyt järjestyksessä. Mutta sillä ei ole mitään väliä. Mutta mietin just sitä, että haluaisin järjestyksessä niitä neuloa, niin mä varmaan kun mä teen varpaisvarteen, niin mä aloitan violetilla ja sit sininen ja vihreä ja keltainen ja oranssi ja punainen. Että tavallaan tulee semmoista säännöllisyyttä, mutta sitten kuitenkin tulee vähän eri sävyisiä. Niin nyt mä pussitan nää ja sitten mulla on täällä purnukassa mun viime vuoden Muumi-tee-joulukalenteri. Ja niin kuin huomaatte, niitä on ihan sikana. Mä en ole niitä juonut. Niin mä laitan tähän 7. paperipussiin, niin laitan näitä teitä. Ja sitten sieltä aina valikoin yhden teen joka päivä. Niin saadaan käyttöön nekin. Mutta nyt mä teen sen ja sitten katsotaan mitä seuraavaksi.
tää on mulle sinänsä vähän luonnoton asento kuvata, koska yleensä mulla on kamera tolla puolella, niin nyt se on tällä puolella. Mutta mulla on nyt siis joulukalenteri pussytettu ja he ovat täällä. No niin, tosiaan, te ette nyt oikein näe mua, mutta se ei haittaa. Nää tosiaan tässä mun Kallax hyllyn päällä ja täällä on nytten täällä on niinku violetti ja sitten täältä mennään järjestyksessä ja sitten teet on täällä. Ja mä sitten aina joka aamu ravistan ja sitten suljen silmät ja sitten katon sieltä, että minkä värinen tulee. Ja joo. Hellurei! Mä en oo tainnut tänään kuvata ollenkaan. Tänään on ollut vähän haipakkaa. Mä oon ommellut projektipussukoita jonkin verran. Toki en saanut yhtäkään kokonaan valmiiksi, koska neula katkes. Ja en jaksanut sitten sen jälkeen enää vaivautua vaihtamaan sitä, koska mulla on ollut vähän ongelmia ton koneen kanssa. Tai lähinnä kun projektipussukat on niin jyteviä ja paksua kangasta, niin toi tommonen perus kotiompelukone ei sitä ompele. Niin mun täytyy päästä kotiin ompelemaan teollisuusompelukoneella loppuun. Mutta mä en oo avannut vielä joulukalenteria. Mutta mä ajattelin nytten ottaa täältä tän teen. Ja sitten vähän myöhemmin otan ton mun oman joulukalenterin ja katon sitten sieltä. Mutta nyt valitaan täältä mulle tee. Vähän kututellaan. Ja sitten otetaan täältä joku. Otetaan tämä. Ainakin näyttää siltä, että täällä on jotain. Mä en ole näitä siis niinku sillä tavalla yksityiskohtaisesti kattonut. On. Kyllä. Ja tämä on Hurmaava rakkaus. Ja en kyllä nyt muista, että mitä kaikkea tässä oli, niin täytyy katsoa tuolta netistä. Mutta nyt keitetään teetä ja kokeillaan neula joulukalenterisukkia. No niin, hellurei. Mä ajattelin tulla juttelemaan teidän kanssa vielä tälleen viimeistä kertaa tälle videolle. Valitettavasti aika meni tosi nopeasti, vaikka mä tiistaina aloitin. Ja jotenkin kun on työharjoittelussa päivät, niin jääkin yllättävän vähän neulomisaikaa sitten loppujen lopuksi. Ja niin nyt jotenkin onkin yhtäkkiä sunnuntai ja mä oon taas maanantaina työharkassa ja video täytyy olla huomenna illalla, maanantai-iltana valmis, jotta se voidaan ajastaa sitten tiistai-aamulle. Joten mun on pakko nyt vähän niin kuin lopettaa tää. Mulla siis on se tilanne valitettavasti, että tilanne on siis tämä Die-Cat Studion joulukalenterisukka yhteisneulontaan. Mä en saa siis millään toimimaan, en isommilla puikoilla, en paksummilla langoilla, ei niinku millään. Siis tuntuu, että siitä ei tule yhtään mitään. Joten mä en nukunut ainakin vielä yön yli, mutta voi olla, että mä jätän siihen osallistumisen välistä valitettavasti.
ehkä sitten kun on koko ohje saatavilla, niin on ehkä helpompaa muokata, mutta näin se ei tule olemaan itselle semmoista helppoa mieluista, vaan tosi paljon muokkaamista ja ajankäyttöä. Mä oon siis nyt varmaan 3 tuntia noita säätänyt ja tehnyt ja niin kun, ei vaan enää niin kun jaksaminen riitä. Ja tää vähän sivuttaa aiheesta, mitä mä halusin tulla tänne vielä jutskailemaan. Vähän semmosesta FOMOsta ja niin kun siitä neulojan itsetunnosta ja arvostuksesta itseään kohtaan, kun just esimerkiksi joululahjojen tekoon niin huomaa, että niin kuin, osa ei neulo joululahja ja osa neuloo joululahja ja sitten taas ne, jotka ei välttämättä jaksa tai halua neuloa joululahja, niin niille saattaa tulla huono itsetunto tai omatunto, kuinka se nyt sitten on. Mutta huono fiilis siitä, tai semmonen, että onko mä nyt huono ihminen, kun mä en niin kuin neulo joululahja. Ja mä oon täällä kertomassa, että sä et todellakaan ole huono neuloja, vaikka sä et neuloisi joululahja. Ja sä et ole yhtään sen parempi neuloja, vaikka sä neuloisitkin joululahja. Mä oon ylipäätänsä semmonen neuloja, että mä yleensä neulon niin kuin muutenkin muille enemmän kuin itselleni. Niin jotenkin se joululahjojen neulominen tulee mulla semmosena niin kuin, ei nyt itsestäänselvyytenä, mutta semmonen, että mä rakastan antaa lahjoja. Mun rakkauden kieli on niin kuin muun muassa lahjojen antaminen, niin mä silloin haluan käyttää mun aikaa niiden neulomiseen. Mutta toki siinä rajoissa, että se stressaa mua, mä en mene konkurssiin siitä. Ja mullakin on niin kuin pitkä lista siitä, että kenelle mun kannattaa neuloa ja kenelle mun ei kannata neuloa. Koska vaikka mä rakastan neuloa muille, niin totta kai mä haluan silti neuloa sellaisille ihmisille, josta mä tiedän, että he tykkäävät pitää minun tekemiä neulomuksia ja osaavat pitää sitä huolta. Niin kyllä mäkin niin kuin ajattelen niin kuin sitä, että kenelle mä teen niin kuin joululahja. Mutta jotenkin se, mikä mulla tuli esimerkiksi kässämessujen aikaan, että onko mä nyt huonompi neuloja tai huonompi niin kuin käsityö-somevaikuttaja, jos mulla ei ole kässämessuilla itse tehtyä paitaa tai itse tehtyä niin kuin vaatetta päällä. Niin kun mä kerroin siitä mun Instagramissa, niin en mä tiedä, voiko mä sanoa, että harmillisen moni tuli kertomaan, että on niinku samoja fiiliksiä. Ja toisaalta on ihanaa, että tietää, että ei ole yksin, mutta tulee jotenkin harmistunut fiilis siitä, että muutkin ajattelee niin. Tai on muita, jotka kamppailee samojen asioiden kanssa. Ja jotenkin tässä tämän joulukalenterin aikana on tulossa yksi toinenkin neulepodcastaaja, joka tästä puhuu. Ja me ollaan pidetty hänen kanssaan nytten eilen palaveria. Ja meillä on tulossa pientä yhteistyötä tähän aiheeseen liittyen. Eli kun te näette heidän luukunsa mun luukun jälkeen, niin asiasta on sovittu, että molemmat puhuu samasta aiheesta. Eli ei ole mitään, että minä olen varastanut heiltä aiheen tai he ovat minulta varastanut aiheen, vaikka eihän semmoista edes niin kuin ole, mutta siis kuitenkin. Niin sen tiimoilta on tulossa
yhteistyötä ja kannattaa todellakin ottaa mun Instagram-seurantaan. Ja joo. Mä tosiaan tämän viikon aikana sain 2 joululahjaa tehtyä. Ja sitten mä sain tehtyä niitä joulukoristeita ja niitä mä aion nyt vielä tehdä. Mä ajattelin, että mä laitan tonne kommentteihin linkkejä noista erilaisista joulukoristeista, mikä mulla on esimerkiksi niin tämän päivän aikana tullut sillä, että ei itse, että mä haluan ton neuloa, mutta se ei tietenkään tähän videolle vielä ehtinyt, niin aion linkata ja sitten kannattaa tosiaan ottaa mun Instagram-tili seurantaan, se on Maijan neuloosit, niin mä sinne todellakin laitan kuvia ja videoita ja postauksia koristeista, mitä mä tuun vielä tekemään, ja joululahjoista, mitä tuun tekemään. Ja joulukalenterista, eli tuosta mun lankajoulukalenterista sen verran, että mä en ole tänään vieläkään avannut sitä luukkua. Mä pidän teidät ehkä jännityksessä, että menkää katsomaan mun Instagramissa. Siellä on kohokohdissa joulukalenteri. Mä kuvaan sinne joka päivä, kun mä otan sieltä luukusta lankaa, niin kuvaan sen ja sitten näytän mun tätä niin kuin edistymistä niiden lankojen neulomisesta. Ja sitten jos mä löydän tässä vielä hätäisesti jotkut joulukalenterisukat, mitä mä voin alkaa neuloa, niin sitten sinne tulee myös siihen päivitystä. Mä voin sen verran sanoa, että mä oon miettinyt Kukkivat kutimet sivustolta. Mä en tiedä hänen nimeään, mikä on tämän tilin takana, niin tuntuu hassulta sanoa, että Kukkivat kutimet, mutta siis henkilö, joka pitää Kukkivat kutimet blogia sekä Instagram-tiliä, niin hänellä on joulukalenteri, missä olikohan se joka päivä vai joka toinen päivä tulee uusi ruutupiirros kuvioneuleesta. Ja sä voit tehdä sillä ihan mitä vaan. Sä voit tehdä pipon, lapaset, sukat. Sä voit tehdä sillä ruutupiirroksella just mitä sä itse haluat. Niin mä ajattelen, että semmonen voisi olla aika kiva. Ja varsinkin kun mä olen nähnyt, että hän on tehnyt samalla lankavahvuudella kuin minä näitä, niin jotenkin ehkä siitä sai sitten inspiraatiota ja jaksamista ja en mä tiedä, innostusta tehdä sitä, koska mä todellakin haluaisin osallistua johonkin tämmöiseen joulukalenterisukka-neulontaan. Vaikka tässäkin voi tehdä niin kuin joulukalenterista saatava ruutupiirroksesta niin ihan mitä vaan, että sitä ei sanota, että millä pitäisi tehdä. Mutta joo, eli sanon vielä 3. kerran, että kannattaa ottaa mun Instagram-profiili seurantaan. Ja mä yritän kuvata lisää vlogeja tämän joulukuun aikana, koska mä tykkäsin tästä ihan sikana. Ja tää on jotenkin niin mun juttu, nämä vlogit. Mä teen näitä jotenkin paljon mieluummin kuin noita podcasteja. Tai jotenkin, en tiedä. Mä tykkään näistä vlogeista tosi paljon. Mutta kiitos todella paljon, kun olit mun seurana tämän viikon aikana. Ja tänään tosiaan 3. päivä joulukuuta, kun tätä katsot, niin toivottavasti sulla on kiva päivä tai on ollut kiva päivä. Ja joo, kiitos kun katsoit ja tervetuloa seuraamaan mun tiliä, jos
tai YouTube-kanavaa, jos sä oot uusi ihminen siellä ruudun takana, niin tervetuloa seuraamaan ja kiitos teille, jotka on palannut videoiden jälkeen tai joka videon jälkeen, aina kun tulee uusi video, niin ootte palannut katselemaan. Ihanaa joulun odotusta ja en tiedä. Heippa!